luonnon monimuotoisuuden tunnistaa ensinnäkin siitä, että jos mä nyt menisin vaikka kauralohkolle, niin siellä voisi olla kylvettynä vaikka kerääjäkasvia, eli siellä ei olisi välttämättä puhdas kasvusto. Sen huomaa, että viljelykierto on onnistunut, että sillä kauralla on vahva hyvä kasvusto. Ja se kasvusto on ennen kaikkea tärkeä, niin sen tietää, että se luonnon monimuotoisuus on otettu huomioon siellä viljelykierrossa. Ja luonnon monimuotoisuuden myös tunnistaa siitä, että kun siellä pellolla kävelee, niin siellä on esimerkiksi hyönteisiä ja perhosia nähtävissä ja mahdollisesti hämähäkkejä ja muita pistiäisiä ja kiitäjäisiä. Silloin kun siellä pellolla on sitä luonnon monimuotoisuutta, niin me yleensä joudutaan sillä turvautumaan harvemmin torjunta-aineisiin, koska siellä on sitä luontaista kilpailua. Ja sitten jos ajatellaan sitä pellonmaan kasvukuntoa, ja kun meillä on ollut siellä hyvä viljelykierto, niin se luonnon monimuotoisuus löytyy myös sieltä maan alta, joka on hyvin tärkeää sitten sen kasvin kasvun kannalta. Linnuilla on ihan konkreettista merkitystä sille peltoekosysteemille ja viljelylle siinä mielessä, että linnut ovat yksi ryhmä petoja kovakuoriaisten ja luteiden ja hämähäkkien ohella, jotka syövät tuhohyönteisiä. Monia sellaisia, jotka on haitallisia viljelyn kannalta. Ne syö myös monenlaisia rikkakasvien siemeniä ja siten omalta osaltaan vähentävät rikkakasvien määrää. Niin, ja osa linnustahan on petolintuja, jotka syö myös myyriä. Jos nyt menisimme peltolohkoille tai aukeelle katsomaan, niin ensiksi mä voisin kaivata apua ihan luontokartoittajalta, joka auttaisi mua ehkä miettimään, että miten mä pystyn hyödyntämään niitä pellon lähialueita ja se, että miten ne tukisi sitä pellon monimuotoisuutta. Ja sitten mä lähtisin pohtimaan, voisinko mä lisätä sinne niitä alus- ja kerääjäkasveja, voisinko mä tehdä sinne vaikka hyötyhyönteisiä varten semmoisia monimuotoisuuskaistoja. Ja sitten tekisin muiden viljelijöiden kanssa yhteistyötä. Ja jos olisi isoja peltoaukeita, niin miettisin näitä tuulensuojakujanteita yhtenä mahdollisuutena, joka antaisi sitten myös tukea sille varsinkin maaperän eliöstölle. Viljelijällä on mahdollisuus muutamalla hyvin yksinkertaisella toimenpiteellä edistää linnuston mahdollisuuksia. Ja ne liittyy sellaiseen käsitteeseen kuin hallittu hoitamattomuus. Talouskeskuksen kaikkia lähiympäristöjä ei siivuta ihan viimeisen päälle. Ja toinen, että ojanvarsia ei perata turhan perusteellisesti. Erityisesti kannattaa ajatella pääskyjä, sieppoja, jotka käyttää hyväkseen ilmassa lentäviä hyönteisiä, jotka on usein ihmiselle kiusallisia. Eli räystäspääskyille räystään alle pesäalustoja ja haarapääskyille mahdollisuuksia pesiä rakennusten sisällä. Viljelijä voi hakea apua monimuotoisuusasioissa ProAgrian neuvojalta tai sitten maa- ja kotitalousnaisilta, joilla on hyvä ymmärrys ja käsitys maisemista ja ympäristöstä, mitä on siinä pellon ympärillä, niin tällaisilla toimilla.